Hyvää päivää. Niin laitan tämän tähän puhelin tähän näin, niin näkee, jos se jotakin kommentteja, niin kenties tulee. Joo, täällä ollaan golfin lohkoa vähän puhistelemassa, mutta pahimmat paskat jo tuossa otin pois. Parempaa kuin ei tule Audi myyntiin. Tai en tiedä mikä Audi. Tuo ei ainakaan tuo S ei tule ainakaan myyntiin. Tulee ihan ite. Oi vitsi. Oli aika paljon tuota sitä kivettymää näissä pienissä tuota vesikanavien kohdalla. Kohtuu työläs puhistaa. Joo, kansi meni pajalle, se meni tuota, ei siinä ei ollut käytännössä siis mitään muuta vikkaa kuin vaan, että siinä oli sitä tätä samaa paskaa tässä pinnassa, niin tuota, se on melkein pakko käyttää sitten siellä pajalla, että se puhistetaan kunnolla. Ja seetit näytti ihan ok, mä otin venttiilit siitä pois. Ei käytännössä varmaan tarvitse tehdä mitään. Muuta kuin vaan se hiotaan se pinta puhtaaksi, niin se on sillä sitten hyvä. Tai ainakin niin sanoo koneistamon kaveri, että se olisi ihan, ettei siinä, sille tarvitse sen kummempaa tehdä. Meillä on tässä vaiheessa tekemään varmaan tuota tässä vaiheessa tekemään tälle mittaan. Mä olin vähän suunnitelmissa, jos me ei tähänkin alkaisin laittamaan tuota puhallinta jossakin vaiheessa, mutta nyt tää nyt ensiksi tuo Audi kuitenkin, jos sen saisi kuntoon ennen kuin alkaa häröilemään näiden muiden kanssa. No ei mitään, tämä on hauskaa tämmönen. Mulla ei ole sitä karhukielilaikkaa tuolla olemassa. Nyt menen tällä. Aika kulluu hyvin tässä aikaa tätä hiutta. Ei ole rapulaa, kun ei kaljaa juo tai alkoholia ei käytä ollenkaan. Mutta yllättävän vähän oli tuota karstaa tullut tänne. Siis minä katsoin tuossa jotakin foorumeitakin, niin muillakin oli sama juttu. Ilmeisesti tämä polttaa aika puhtaasti tuon polttoaineen, kun tuota täällä ei nyt en käytännössä ole. Täällä on ihan tämmöistä muutamia tuommoisia. Ei ole semmoista niinku kerrosta ollenkaan tuota karstaa tullut tänne. Täälläkin on juuri vähän sen täällä sylinterin lajiassa tätä, mihinkä mäntä ei osu. Niin että sinänsä ihmeellistä. Tälläkin on ajettu kuitenkin vähän reilu parisataa tuhatta tällä vehkeellä. Kettingikin näytti ihan hyvältä. Tämä oli, me epäilin sitä, että liekkö tämä oli vaihdettu. Edellinen omistaja on vaihtanut tuo kettingin. Siitä oli kyllä kuvat ja kuitit ja kaikki, mutta silti aina epäilyttää, että onko tehty vai ei. Kyllä se on se vaihdettu, ei siinä. Nyt saatan. Niin ei tarvitse alkaa tuota kettiinkään sitten vaihtelemaan tässä. Katoin vaan, että se oli muuttunut tuo. Tämä oli tämä kiristäjän tämä. Mikä tämä nyt on? Paino. No, tämä juttu. Niin se oli muuttunut semmoiseksi metalliseksi ja siinä oli sitten semmoinen
nastoilla kiinni semmoset pinnat näköjään noissa uudemmissa. Että en tiedä sitten tuota, varmaan lie parempi onko tuo. Että se ei ainakaan mene poikki. Niin laahan justiis. Siis tämä kiristimen puolen laahan. Tähän tulee tälle alle, tähänkinhan tulee semmoinen laahan tähän tälle puolelle. Mutta voi voi. Kiva homma. Ja millä tuo saisi tuo kaikki helpoita pois. Siis se pitää vaan tällä hiuttaa. Ei ole kuin yksi auto ja hallituksen toinen jäsen lähti just käymään kaupassa tai kaupoissa, niin ei pääse hakemaankaan mitään. Ei jaksa kävelemällä lähteä tuonne kaupunkille. Tästäkö? Kyllä, tästä liikkuva tulee kai siinä. Joku kyselee siitä, tuleeko tästä liikkuva vekotin. Mitä? Miksi ei tulisi? Jep, jep. I don't know about the VR6 engines. Joo. Tämmöstä pientä kivaa vauvaa tai puuhaa tässä. Niin, että pitäisikö tämä saada niin ihan oikeasti puhtaaksi tämä, että kaikki nämä musta pois, mutta kyllä se niin vaikuttaa, että siinä on tuommoista paukkua on, jos tuota mustaa tuohon jättää. Kyllä kai se tästä. Karhunkielikin on Tokmannin karhunkieltä, eli mä oikein ei ole ehkä kaikkein parasta tähän hommaan. Mennään se tälläkin. Matti Siikaluoma kyselee, että golfissa haisee bensa sisälle. No sitä minä en tiedä mikä siinä on. Olisiko bensaletkussa kenties joku halakeama tai joku muu. Että sen verran tuulettuu sitten kun ajaa, että se ei tule se kärry sisään. Epäilisin tämmöstä. Humble Mechanicin. Joo, on Humble Mechanicin. Tuota, videot on kyllä tullut katsottua. Meni tällä kokonaan katsonut, mutta olen kyllä se. Olen seurannut ja ne on ihan mielenkiintoisia ne golfivideot, mutta minusta se on mennyt se itse kanava nyt vähän semmoiseksi ei niin kiinnostavaksi, kun siellä ei ole tuota tavallaan enää näitä auton laittovideoita juuri olemassa, että se on lähinnä sitä selitystä vaan nyt. Kyllä tuommoisen bensahajusysteemi, no en tiedä tietenkin, jos se jossakin tuota, en muista miten siinä Passatissa menee ne letkut, että tuota, mistä ne tulee siihen, että kärryääkö se samaan tien siihen johonkin pakosarjan päälle tai johonkin, että tuota, tuleeko ne haju siitä sitten, mutta kai sen luulisi näkevän, jos se niin paljon, että se ei sisälle asti haisee, että siellä jossakin vuotaa joku letku, kun antaa käydä tyhjää, niin kai siinä seurailee, mistä alkaa tippasemaan. Palo sammutin vieressäni. Passat 94. Mitä? Tuleeko näyttelykuosiin? Ei, en tiedä. Mulla on vähän tuo
oli tarkoitus tätä jossakin vaiheessa alkaa laittaa no, oikeasti, mutta tuota, tämä jäi nyt tämmöiseksi niin sanotuksi Winterbeater-autoksi, niin kun tuo tuli tuo S tuohon, niin kai jotakin jossakin vaiheessa sitten kun tuon S saa ajoon, niin sitten voi alkaa tätä vähän kynsimään enäämpiä. Mulla on tuota, mitä en mä tainnut täällä kanavalla sanoa, vai onkohan me, on me vissiin näyttänyt ne kaarileviikkeekki tuohon. Tilasin jostakin, mistähän ne oli jostakin Puolasta vai jostakin semmoset ihan ok oloiset tuommoset lasikuitua olevat semmoset kaarileviikkeet, kun me jostin ne vanteita, mie niitä saanut viime kesänä laitettua alle, kun ne ei mahu. Ne pitäis tuota leikata nuo etulokasuojan tuo kaarista tavallaan semmonen, sanotaan olisiko 2-3 senttiä pois ja lyö ne kaarileviikkeet sitten. Mutta tuota, saa nyt nähdä, saisiko sen ensi kesällä sitten tehtyä sen homman. Tässä alkaa olla nuo renkaat. Me on näillä nyt näillä 10 vuotta vanhoilla pinnatuilla talvirenkailla, jossa ei ole nastoja, niin ajanut 3 vuotta kesät, talvet, niin ne ei ole ehkä parhaimmassa mahdollisessa kunnossa enää, että se ei välttämättä enää tuo katsuri tykkää siitä, että kun ne käyttää tuolla katsastuksessa, että ne on niin huonossa kunnossa, niin tässä saadaan ne kesärenkaat kuitenkin alle, että voisi käyttää sitten kesällä tätä katsastuksessa. En tiedä, minusta se meni täällä Ruotsissakin nyt siihen hommaan tuo katsastussysteemi, että kun sä käytät katsastuksessa tiettyyn aikaan, eli päästä tavallaan sen katsastusajan yli, että tota, et käytä siihen määräaikaan mennessä, niin se siitä päivästä sitten aletaan laskea uudestaan se katsastus tavallaan aikaväli, kun sä oot käyttänyt sen niin hyväksytysti sitten sen jälkeen katsastuksessa, niin olisi hyvä, että tämänkin saisi siihen. Tässä on nyt, olikohan tämä nyt huhtikuun loppuun muistaakseni oli katsastus, ja tällä leveysasteella niin täällä on vielä sen verran kuitenkin liukasta, ettei pysty käyttämään tuota oikein kesärenkaalla, tai pystyisi käyttämään kesärenkaallakin. Mietin, miten se aika menee, että milloin ne pitää ne kesärenkaat loppujen lopuksi vaihtaa, mutta tuota, voi olla niin liukasta, että ei kehtaa lähteä ihan kesärenkaalla vielä tuonne tien päälle ajelemaan. Se on vähän siinä ja siinä. Niin mitä saa siirrettyä tämän katsastus kanssa sinne kesän puolelle, niin olisi helpompi. Täällä mie asun täällä pohjoisessa. Tässä Tornio-Haaparanta alueella asutaan. Siinä mielessä hyvä paikka asua, että pystyy molemmista maista tavallaan käyttämään hyödyksi, tai en ole hyödyksi, mutta niin kuin näissä autohommissakin, niin osia pystyy periaatteessa tilailemaan molemmista maista ja molempiin maihin, niin se on niin ihan yksi hyvä puoli. Kyllä se sitä pikkuhiljaa puhistuu. Se on vaan vähän itaraa hommaa tämmösen käsi tehdä tätä hommaa, mutta no. Kyllä tämä tästä. Joo, likinaapurissa, Rovaniemellä. Rovaniemikin on ihan jees paikka. Tullut siellä jonkun verran vierailtua tuossa nuorisoaikoina, kun kaveri asuu siellä. Niin jonkun verran on käyty siellä niin sanotusti juhlimassa ainakin. Ja armeija tuli käytyä Rovaniemellä. Että sinänsä tuttu paikka, kyllä sekin paikka. No mullahan on Ruotsin kilvisä nämä autot, kun on pakko pitää Ruotsin kilvisä autot. Me pystyn periaatteessa omistamaan kyllä Suomen kilpisen autonkin, mutta kun se menee sitten sillä lailla, että jos me Ruotsissa asun, niin minun pitäisi käydä joka 7. päivä ajaamassa tuolla Suomen puolella kääntymässä, että se nollaantuu se aika, mitä ne autot periaatteessa saa tällä puolella olla, jos sinä omistat sen auton. Niin eikä se nyt mitään järkeä periaatteessa ole tuossa
tuossa tota, että ne Suomen puolella, Suomen rekisterissä ne autot olisi. Tietenkin tämmöiset vanhat autot, niin näillä nyt on ihan sama. Joo, mie tiedän, että tämä olisi helppo. Mulla olisi tuossa kyllä lamellilaikkakin, että silläkin pystyisi periaatteessa, siis porakoneeseen lamellilaikka, mutta miten, että lähteekö sillä kunnolla sitten. Siis tuo mikä ostin justiinsa Piilteilassa, kun kävi. Mä enkin kokeilla siinä. Jaha, Samuli Tuominen, kiitoksia vaan siitä. Tiedät kyllä. Siitä tulee sitten myöhemmin taas. Myöhemmin kanssa mie tuossa sitä jo vähän sen testailinkin ja kyllä se vaikutti, että se saisi siihen ihan kohtuun natisti tuota sopimaankin. Joo, täällä oli Mekalan kanssa, minä näin tuossa ja kävin tuossa ojan perällä, niin näin siellä oli tuota tuo nylonilaikka. Mietin, että lähteekö tuolla. Kävin siellä ja siellä oli tuo mainos oli siitä Tornio-rallista. Se oli ihan nyt pääsymaksut ja kaikki, etten tiedä raskiiko sitä lähteä sinne. Viime vuonna ei ollut. Tää samanlaiset verot on täälläkin minun mielestä kohta kalliin. Mulla on tuo 2009 Volvo D-vitonen AVD tuommoinen käyttöautona, niin oikeana käyttöautona, niin siinä on dieselivero tai niin kokonaisvero joku 6100 ruunua suunnilleen. Eli sanotaan semmoinen 600 euroa vuosi. Että minun mielestä se on aika lailla samaa, mitä Suomen puolellakin niissä on. Ja täällähän menee päästöjen mukaan nuo verotukset. Ja dieseli, tavallaan dieseliautot on kalliimpia vielä, jos siinä on päästöjä. Mutta jos tuo esimerkiksi tuo Volvo olisi, onko nyt pari vuotta uudempi, niin siinä olisi verotyyliin puolet ainakin vähemmän. Että jakeetekki. Joo, minä varmaan näin sen sinun Golfin, minä kävin sillä kuvailemassakin. Se oli semmoinen oikein mielenkiintoisen värinen, semmoinen violetin vaaleanpunainen, ei vaan. Kokeillaanpa tuo. Ihan piruudessa onko. Lähteekö tuolla mitään? Joo. Asun Ruotsissa. S2 on, joku kysyy, että paljon sitä pitäisi olla voimaa. Se S2 on tällä hetkellä niin kuin vakio. Oho, tällähän tulee satana naarmu. Se on vakiokunnossa. Elikkä siinä nyt on ehkä se vajaa 230, mitä niissä nyt on hevosvoimia. No siinä on eri männät, niin miettään, että siinä on puristussuhekin vähän eri nyt tällä hetkellä. En oikein tykkää tämmöisestä. Miten tämä... Onko tässä jotakin ainetta tässä? Ei kauhean arvoja tule, ei pysty. Joo. Mitä? Tää on kakkia. Saatko sieltä vihata? Tämä tulee antaa.
Ei, kyllä me nyt mennään tällä. Joo, en mie oikein uskalla, että me tällä menee. Ja kyllä se nyt tuosta lähtee. Ihan tämä lähtenyt ihan täältä ihan hyvin, ei siinä mitään. Tällä karhun kielellä vai? Mullahan on tässä aika. Ruotsin kieli taittuu, kuuntelu taittuu tosi hyvin, mutta ei muut. Ei ole, siis, kyllähän tässä, kun me täällä muutaman vuoden asunut, niin kyllä se jonkun verran on tavallaan pakkokin oppia tuota ruotsia, mutta tässä seulakaan asustelee, niin täällä nyt niin. Täällä pärjää kyllä Suomessa, Suomella on tosi hyvin. Mutta olisi siinä kiva osata sitäkin kieltä. Oho, menee vähän joku. No, se pitää kuitenkin huuhtoa tuo. Joo, no näköjään on se sitten näköjään vähän edullisemmat, mitä tuota. Mutta se on villi, että esimerkiksi Pemarissa on, kun ne tulee tosiaan päästöjen mukaan ne verot täällä, niin Pemarissa on vissiin alle 2 000 verot, vaikka se olisi sillä 5,35 dieselikin se nyt on. Ja sitä minä en ymmärrä, siinä on tehoja enämpi kuin Volvossa. Melkein 100 heppaa enämpi vai mitä siinä nyt on. Niin näissä uusissa, niin minä en ymmärrä sitä, että miten ne on saanut sen. Kuitenkin Volvokin on tehnyt moottoreita aika pitkän aikaa, että kuinka se on saatu se päästö menemään pienemmäksi. Että liekkö tässä on taas sitä niin sanottua päästöpuljausta. Joo, kyllä katsotaan ruottia täällä tietenkin oppis tuolta, jos vaan sitä joutuisi käyttämään. Jos tästä nyt tuonne Tukholmaan muuttaa, niin kyllä siellä varmaan oppis sitä ruottia, kun sitä joutuisi käyttämään. Mutta täällä nyt ei periaatteessa hirveästi tarvitse käyttää tuota ruottia, niin sen takia sitä ei opiikkaan. Ja kun peruskoulussa ei hirveästi ole kiinnostunut tuon ruottin lukeminen. Muutenkaan, niin olisi silloin kannattanut ehkä, mutta en tiedä. Mikä siinä on, että se pitää aina, miksi sitä ei voi niinku yhtä kohtaa hioa sillä, että se tulisi puhtaaksi ja sitten siirtää seuraavaan kohtaan, mutta aina vaeltaa johonkin muualle näiden kanssa. Osaa ja osaa autoa korjata joku siellä, että on katteellinen semmoiselle, jotka osaa autoa korjata. Tiedän, osaako sitä korjata, mutta tässä on sitä oppii näitä, kun tekee. Mikä tämmöistä ole koskaan ottanut irti tämmöistä kantaa. Tietenkin TT-moottori, se on nyt ensimmäinen moottori, tämmöinen niin nykyajan moottori, minkä minä olen korjannut tai laittanut tuota kuntoon. Niin. Mutta ei tämä nyt niin. Ihmisiähän ne on ne, jotka näitä tekee. Että. Ja onko tämä nyt niin sitten kuitenkaan ihmeellistä. Tämä on kuitenkin kohtuu paljon yksinkertaisempi vekoti kuin mitä tämä tässä se TT-moottori oli. Tässä ei ole noita antureitakaan kuin ihan muutamia. Johtojakkalle varmaan puolet vähemmän kuin mitä siinä. Voi voi, sitten pitäisi vielä
Millähän me ei saa nuo puhtaaksi nuo kanavat nyt tästä sitten? Saisi jollakin imeä tuo neste pois tuolta, jos sieltä tulisi sitten samalla tämä karhunkielen paskuuskin pois. Niin se olisi ihan hyvä vaihtaa tätäkin välissä. On mennyt tylsäksi jo tämäkin. Se oli muuten hyvä tuossa, kun mä vein sen kannen tuonne koneistamolle, niin se kaveri sanoi, että jaa, että sulla on volkkarin kansin, että joo, niin se sanoi, että ei täällä mitään muita autojen moottoreita enää laitetakaan kuin volkkarin moottoreita. Mä sanoin, että mikä siinä oli, niin se sanoi, että no eihän muista autoista mene hihnat poikki kuin volkkareista. Että jaa. Mutta vissi, se on ihan tosi... Tosiasia sekin ehkä siinä. Olen ainakin kuullut näitä noiden volkkareita, että niissä hajoaa. Ne on niinku vikaherkkiä. Ainakin on uudemmat autot. Joo, kyllähän siis puhut siellä kysyy, että S2 se ollut semmoinen unelma-auto. No kyllähän se on vähän ollut silloin. Me on kortin saanut. Mitäs mä oon saanut kortin? 2000 suunnilleen. Niin, kyllä se siis sanotaan, että 5-16 ikäisenä, niin kyllä niitä katteltiin noita S-mekottimia, että on meitä autoja on ollut. Me en tiedä näistä live-systeemistä, nyt vain sattuu olemaan semmoinen hyvä sauma, niin en tiedä, tuleeko muita livejä. Joku sitä, kukaan se kyseli, että tekeekö joskus S2 kanssa live-videota, niin en osaa sanoa. Tässä tuli nyt hyvä sauma, niin sillä minä laitoin tuon päälle, kun en jaksa tästä alkaa timelapsea vääntämään tästä puhdistuksesta. Tässä kestää kuitenkin niin kauan aikaa, kun tämä hinkuttaa. Ja kun ei tosiaan ole mikään kiire tällä hetkellä mihinkään. Siinä S-ssä siinä on tällä hetkellä 3 tuuman putki menee läpi asti tuonne perään ja se nyt on vähän, no ei se huono ole, mutta ehkä sitä jossakin vaiheessa sitäkin voisi sitten katsoa, jolla on paremmaksi, mutta se riittää kyllä tällä hetkellä ihan siihen, mitä minä olen sitä miettinyt sitä, että sillä holsetilla siitä saapii niitä tehoja irti, niin se luultavasti riittää. Sitten se varmaan muutenkin, jos siihen haluaisi vielä enemmän tehoa, niin pitäisi alkaa bensapumppua laittaa toista tuonne tankkiin, että siinä on Bossin, mikä se nyt on, se 0440 vai mikä se nyt on se pumppu, niin siellä on tankissa on semmoinen yksi ja se ei varmaan riitäkö johonkin, mitä minä katsoin tuossa, niin ehkä 400 heppaan suunnilleen. Ja sitten minä suunnittelin tuossa, että minä sitä sen varmaan, tai laitetaankin varmaan etanolille sitten. Että sillä pystyy ajelemaan viinalla. Mutta se on kaukaisia hommia vielä, kun saisin ensiksi sen käymään kunnolla ja niin kuin tuossa tilanteessa ja katsastettua ja sitten sitä voisi alkaa niin kuin miettiä. Siinä on ollut se turbo paikallaan se holsetti ja se on toiminut sillä ihan hyvin, ei siinä mitään, mutta
miksi se on jäänyt silloin alun perin seisomaan, niin Ommi varmaan sen sanonutkin, niin se on ollut sitten siellä tuota, se on vaan sammunut. Tuota, eikä ole lähtenyt käyntiin ja sehän oli se periaatteessa se anturin vika vaan siellä, että se ei tuota ole ollut. Ja sitten sillä edellisellä omistajalla ei vaan ole sitten tuota inspiraatiota tai on ollut muuta, on niin paljon kiirettä, että ei ole kerennyt sitä sitten tuota laitella. Niin on jäänyt seisomaan ja se on sitten seisonut vaan. Ja sitten se, kun se ei ole mennyt katsastuksesta läpi tosiaan sen takia, että siinä on varmaan ollut siihen aikaan niin se yksi suihku, joka siellä edelleenkin on, tai siellä voi olla tällä hetkellä jopa kaksi suihkua, jotka pissailee. Että se voi olla se tyhjäkäynti voi olla siitäkin tuota, senkin takia huono, että se vuotaa niin paljon ne suihkut läpi, että se ei tuota, käy kunnolla. Että täytyy nyt, kun nyt tämän saisin laitettua, niin minä palaan sen kattoon sitten se menee suihkuhommat käymään läpi siitä. Niitäkään ei tietenkään ilman mitään laitteita pysty mittaamaan tätä suihkuja, niin sekin on vähän huono. Puukka Rossi kysyi, että ootko mersuja laitellut, niin en ole mersua. En ole ikinä omistanut mersua, mutta tuossa on tuo naapurin kaveri, joka on ollut tässä mullakin joskus kaverina, niin siinä on kova mersumies. Se ei mitään muuta autoa huolikko mersua. Että. Ja on pätevä kaveri laittamaan niitä. Että. On tullut käytyä siinä katsomassa, kun niitä laitetaan useamman kerrankin. Siinä oli tota yksi E-mallin AMG Mersukin, siinä oli vähän johtosarja palannut, kun sitä oli kengitetty, niin tuolla tulipellin takana se oli syttynyt palaamaan pikkusen, niin niiden sai senkin nätisti laitettua. Ei siinä nyt ollut periaatteessa mitään muuta kuin johot oli vähän sulanut yhteen ja piti ottaa pätkät johoista pois ja panna uutta johtoa tilalle. Oliko se nyt E5-pitoinen vai mikä se nyt on niistä? Se oli sitä kuitenkin se uudempaa, katsotaan mikähän se nyt on se mallinumero niistä. Oli se 210 vai mitä? Mielipide PMB. No mulla on ollut pemaareita. Tai yksi pemaari on ollut itsellä. Ja mulla oli 323 semmonen kupee, onko se nyt kupee CI 99 ja se oli kyllä ihan hyvä auto. En ole tuota, tosi hyvä ajaa ja ainoa mikä huono puoli siinä oli, että siinä ei ollut vakionoppeuden sääintä. Ja tuota, sillä tuli kuitenkin ajettua aika paljon. Olen ajanut tuota, tyyliin Tampereen ja tätä väliä kohtuu paljon sillä, että tuota, se oli niinku huono puoli mikä siinä oli, että se pitää seurata tuota nopeutta koko ajan, jos ajelee. Muuten tykkäsin, siinä oli alustasarjat tai siis madallettut alustasarjat ja kaikki. Ja ja ihan sillä siis semmoiseksi, siinä oli se 170 heppainen kone, kun se nyt on se 2,5 litran kone, niin siinä oli kans, minä korjasin sitä kaikki perusviat, vanokset ja muut laitoin kuntoon. Ja siinä nyt oli kampiakseli asentotunnistimia, meni tupakkaa siihen aikaan. Mutta tuota, tuli sillä ajettua ja sain myytyäkin sen pois sitten ja ilmeisesti se ostajakin oli ollut tyytyväinen sitten siihen. Sen jälkeen
sen jälkeen laitoin hiasen. Tuli tuolta karttinkin hommia harrastelemaan, niin piti laittaa joku pakettiauto, millä sai sitä karttinkin autoa kuljetettua. Oli hiasen vähän aikaa. Alfa Romeo. En laittaa semmoista. Audissa on tällä hetkellä arviolta varmaan parisataa hehtoa. Ehkä. En tiedä. Me on käynyt sillä ajamassa tasan sen 50 metriä, mitä me on käynyt tuossa ajamassa. Tämä on tätä käyttöautoa vie enääpi aikaa kuin harrastepelit, niin se on oikein mukavaa homma. Hello to Hungary also. Joo, mielipide saappi, joku kyselee. Ei oikein. Sehän on. No, saapit on saappia. Tälläkin hetkellä on yksi 96 saappi tuolla. Varastoissa. Siinä jos joku haluaa 96 saappia ostaa, niin laittaa sähköpostia, niin varmasti on myynnissä. Ja on todella hyvässä kunnossa. Se on 25 vuotta vissiin sitten maalattu semmoinen oikein kirkkaan punainen ja ei ole ruostetta käytännössä missään. Pohjassa on yksi kohta, mikä pitäisi korjata. Ja se on vielä, sen takia sitä ei ole korjattu, kun se on bensalinjan vieressä, niin ei ole jaksettu purkaa bensalinjaa pois. Se on siinä kuskin tavallaan tuo, mikä tuon tunnelin vieressä on, missä menee bensalinja. Audi. Suuttimia. Mulla saattaa muuten olla. Minkälaisella koneella Toni Pöyryllä on se? Minkälaiset suuttimet pitäisi olla? Mulla on, muistaakseni mulla taisi jäädä sitä. Yhdet suuttimet. Jäi siitä, joo. Siitä on suuttimet. Ne on tuolla varastoissa varmasti olemassa. Saapii todella edullisesti ostaa pois, jos haluaa. Ne on sitä 150 heppasesta Audin koneesta. Ja ne on ne pienimmät, onko ne nyt 230 cc suunnilleen, en muista yhtään. Paljonko siinä on tehoja siinä Audissa? Jos on se 170 heppainen, niin sitten siinä vissiin on samalla verran. Se oli, oho. Nehän näkee, jos käyttää poissa ne suuttimet, niin nehän näkee tuommoinen samaa koko luokkaan. Luultavasti se oli 99 A3. Quattro vissiin ollut vielä se auto, mistä se moottori tuli mulle. Joo, no sitten jos alkaa, jos ne ei riitä, ne, se pitää ottaa suuttimet ostaa, jos meinaa alkaa virittelemään noita autoja. Täytyy suuttimet hommata, ei auta, ei manulla vakiolla kovin kauas tai jää päässä. En tiedä, joku varmaan viisaampi tietää sen, että kuinka kauas niillä pääsee niillä vakiosuuttimilla.
Älä huolittaa, mä alkaa tästä menemään jo vähän puhtaammaksi. Enää samaan verran jo sitten on. Jollakin on vielä S2 ja yli 400 happaa. No, se on semmonen varmaan ihan soppeli, mitä nyt ajattelin, katsotaan paljonko saahan tuohon. Jos siihen saisi sen päälle neljän viien saa luokkaa, kun saisi, niin se olisi sitten vielä semmoinen, että sillä kehtaa ajella katuajoakin normaalisti. Ja tahtoo olla, että noista pienistä moottoreista, kun aletaan ottaa tehoa paljon, niin ne sitten tuota, nyt tuot on tuota satanan mössöä tuolla kyllä niin paljon tuolla kanan. Menee se alavääntö niin mitättömäksi, että se ei oikein ole. Tai sitten, ja vääntö ylipäätäänkin menee mitättömäksi, niin paikattaa ja kestää enää sitä. Eikä tätä äkkiä tuotakaan, niin ne hevosvoimat säree vaan vääntö, kai se särkee paikat. Perkelekö tuota menee tätä mössöä niin paljon tuonne, että no ehkä se, kyllä se jää tuonne kellumaan näköjään tuonne nesteen päälle. Audimies henkä ja veri. Mie ole oikein minkään merkin mies. Mä vaan sattunut näitä audeja ja vakiinvehkeitä tähän siunaantumaan. Ihan hyvin voisi olla vaikka Pemarki, ei siinä mitään. Tai Mersukin, mutta. No, Mersut tahtoo, vanhemmat Mersut olla niin kovia ruostumaan, että niitä ei kehtä alkaa laittaa. Että menee korikorjaukseen enää kuin moottorin laittamiseen. Ne ei tykkään enää tästä moottorin laittamista, tai niin näistä hommista kuin korihommista. Asetonia ja ATF-öljyä. No kokeillaan. Mulla on varmaan tuolla itse asiassa olemassa. Kuka 50-50 suhteen? Pitäisi se vaikuttaa kauankin aikaa. Mitähän mulla oli se? Mihin pali se? Täällä on nyt tätä karhunkielimössöä joka paikka täynnä. Sillä olisi kannattanut ehkä ostaa tuosta parempaa karhunkieltä, eikä tätä halapaa. Kovaa homma putsata nuo kaikki pois. Kyllä se tulee imurraa sitten vielä lähtee pois. Ja että liuottamissa, no ei tätä sitten enää kannata alkaa, kun ei tässä ole niin liuottamista enää juuri miksikään. Mutta venttiileitä me ei vaan mietin, että pitäisi tuo, jos ne voisi liuotella, että jos sillä lähtisi se karsta myöhenä pois niistä. Tää laittaa ne sitten siihen, kokeillaan. Joo, ja kyllä nämä kolmoskoppasetkin ruostuu. Se mikä mulla oli tässä, se osti sen varaosa auton tai sen katon takia ostin sen auton niin, tai sen sisäkaton takia. Niin. Se oli kyllä niin ruosteessa kuin auto vaan voi olla. No sitäkin olisi, sitä uunipuhdistusaineet tekee, jos silläkinhän saattaisi kyllä lähteä, mutta mäntiin sitä ei kehtaa laittaa, tietenkin tähän rautapinnalle voi vielä laittaa, mutta se sulattaa
alumiinia se uuninpuhdistusaine. Tai ainakin mitä mulla on sitä. Tuosta vanhan kunnon ajaa semmoista, semmoinen punainen pullo, jossa on tuommoinen keltainen semmoinen harjapääkorkki. Sillä se on ollut ihan hyvä ainetta. Mielipide Opel. Opelikin on auto, vissi. En tiedä. Ei ole meikäläisen autoja. Me on näihin Saksan ihmeisiin mieltynyt enää pikö noihin. Tai taitaa se Opelikin olla saksalainen. Mutta ei ole oikein meikäläisen. Musta ne ei ole niin kuin, ne ei, käytännössä kun ne ei näytä oikein miltään ne autot. Eikä ne uudet on ihan ollut. Mikä se oli tässä se semmonen se isoin farmari mikä niillä on. Niin se nyt oli ihan. Miksi on näköinen? Mie puhistelin viimeksi grillin sille. Grillin puhistusaineessa. Eihän tämä paha enää. Täällä on vielä vähän muutamia tommosia mustia pisteitä, mutta kyllä se tällä lailla jaksaa hinkata, niin lähtee nämä pois. Tässä vaan pyörittää tuota koneetta, että saisi nuo loput männät tuonne ylös. Mutta emäntä, onko emäntä ja lapsia? On. Emäntä on ja se on itse asiassa tällä hetkellä just sen takia me tässä taas pystyn olemaan, enkä voi mihinkään lähteä, kun se lähti käymään vähän tuolla kaupoissa ja lapsiakin on siunantunut pari kappaletta. Ne on tuolla kavereitten tykönä. Tyttö kävi justiinsa tuossa karkkia vinkumassa. Mitä pitäisi tehdä Toyotan kanssa, kun ei jarruta kauhean hyvin ja neste kuluu. No, en tiedä, pitäisiköhän se korjata ne jarrut sitten. Jostakin ja se nestettä vuotaa tietenkin. Jarrunestettä siis. Ei ole ihme, jos se ei kovin hyvin toimi jarrut. Paljon rahaa menee kuukaudessa noihin vehkeisiin. No, eihän näihin tämmöisiin hirveästi mene. Niin, tilasin nytten kaikki periaatteessa kannen, siis niin kuin kaikki systeemit tähän, mitä tarttii. Aina, että venttiileihin en tilannut mitään muuta kuin ne venttiilin ne kumit vaan, niin se oli 140 € suunnilleen meni niihin rahaa, että varmaan semmoinen, jos sanotaan, että tähän harrastukseen menee vähintään se 100 € kuukaudessa, jos laskee kaikki. Ei todellakaan riitä, mutta jos ajattelee, että pelkkään kaljaan menee jo 20 € kuukaudessa, niin menneehän näihin. Välillisiä ja välittömiä kustannuksia. Mutta kyllä tässä nyt paljon säästää, kun itse tekee näitä. Tiedätkö, onko tässä mitään järkiä, mutta kyllä on ihan kiva hommaa. Joo, näitä VR6-moottoreita, näitä tuntuu olevan. Mietitään, on kuinka paljon näitä on näitä 29, että niitä minä olen hirveästi nähnyt, että olisi ollut kaupan, mutta niitä 28 ja normi etuvetoisen moottoreita, niin niitä kyllä pyörii tuolla ja kohtuu edullisestikin jo saapii, että ei siinä. Kaikki on yleensä kansivikaisia, kun neste vuotaa tai öljy sekoittuu.
Niin no, joku sitä sanoo, että tallin lämmitys taitaa olla kallein. No, miettiä, ei tämä se nyt hirveästi syö tuo tallin lämmittäminen, kun me en ruukaa lämmittää tätä silloin, kun täällä on oikein kova pakkan. Että nyt on hyvä, kun nyt on ulkona tyyli, vissiin 6 astetta lämmintä, niin nyt on hyvä pukata tuolla pumpulla vähän lämpöä tänne. Että nyt täällä on semmoinen sopiva 15 astetta täällä tallissa lämmintä. Kun ei laske, niin se ei maksa mitään. Joo, siis Donkey Kong sanoo, että meinaatko plaanata kantaa. Joo, se meni plaanaukseen se kansi, tai siis se meni hiontaan se kansi, ja sehän tulee siinä samalla sitten suoraksi se kansi, että tuota, eikö ei sitä saa tätä pintaa, ei saa niin puhtaaksi ilman, että sen käyttää tuolla hiotuksessa. Ja se ei ollut kauhan kallis operaatio, se maksoi 60 ilmeisesti se kannen puhistus. Me itse purin siitä nuo venttiilit ja kaikki pois, että tuota, en pitänyt pahana ollenkaan sitä hintaa. Ei mulla, me otan jollakin, mulla on tuo se öljyn, mikä se öljypumppu, öljyvaihtopumppu, niin me sillä tuota, me tiputtelen vaan tuonne nämä roskat tuonne veensekkaan ja sitten sillä otan pois nuo. Ne jää tuohon pintaan kellumaan kaikki, niin ne on ihan sama. Siinä on varmaan tuolla pohjalla on jotakin, mutta me joudun kuitenkin käyttää tämän, huuhtelemaan tämän systeemin varmaan läpi taas sen jälleen kerran. Eiköhän ne sieltä ui läpi nuo pikkuroskat. Mikä on ollut ensimmäinen auto? Mikähän mulla on ollut ensimmäinen auto? Taitaa olla... Onko se P35 Passatti? Semmonen... Se oli yksi... Oliko se yksi kasi se taisi olla se Passatti, mikä mulla oli. Onkohan se... Olisikohan se ollut ensimmäinen auto, mikä mulla on ollut? Melko varmasti, joo. On muut. Jaha, tää nyt tähän, tähän istuskeluun tämä homma taas. Mennä tuota se ERC, jos me kiinni väärin. Jaha. Tässä nyt alkoi tapahtumaan. Niin kuin netit. Toimii. On ne paljon parempaa tämä CRC tuohon ruosteiden pulttien irrottamiseen kuin tuo VD40. Tuo VD40 tuntuu, että se on taas parempaa vähän puhdistushommaa vissiin. Jaha, siellä on kyrillisiä kirjaimia tulleet ja meidän niistä ymmärrystä. Kaksoismassan vaihto. Se on halapaa homma.
halapaa hommaa se kaksosmassa vauhtipyörän vaihto. Padea Andrei, what car is that? This is MK3 Golf with VR6 engine. Vaimo käteli Volvolla. Silloin tota, meillä on, tai se on käyttöautona V70 vuosimallin 2009 T5 AVD. Sillä tulee ajeltua aika paljon. Tämä on ollut toisena autona, kakkosautona nytten. Kehtaa vielä tähän aikaan alkaa asennusluvia juomaan. Pikkusen liian aikaista, josta sä pitää vielä johonkin tälle päivälle lähteä. Se on täällä Ruotin maalla sillä, että sit kestä juo yhtään kaljaa, että se on heti tuo yhden kaljan juot ja puhalutetaan, niin se on välittömästi tarkkuusalakometrin lähetään. Mittari edes vähänkin viraa, tuota värähtää. Perkele, käytä sä nyt on, miksi tämä ei hajoa tämä. Toinen ei hajoa näin paljon. Pissin kastella enää. Koska on mulla sitä poreilipaa? Roskiksesta löytyy 3M karhukeet. Voi olla vähän parempaa, mutta on liian, voi olla karkeampaakin tässä kuin tuo. No on hullu huomattavasti. Aika paljon jäljessä tulee tuo. No niin, on toivottavasti vähän sen parempi. Mulla ei ole itsellä ollut koskaan peltoa. Kavereilla on ollut peltoautoja tai jäärata-autoja, niillä on ajettu kyllä. Ysi Saappi oli ainakin yksi semmonen, millä mitä käytettiin jäärata-autona. Siinähän on se, vai onko se 90. Saapissa on mukava ominaisuus, kun se käsijarru kosottaa etupyöriin eikä takapyöriin. Joku sitä kyselee, ettei pitäisi tehdä englanniksi, tai siis näköjään tätä englannin kielen seuraajakin on sillä. Ysi. 190 Mersu. Mulla on tätillä oli 190 Mersu.
aikoinaan. Sillä ajettiin paljon, se oli... Mä oon ikinä tykännyt noista Mersun penkeistä ja sitä Mersun, tai niin kuin, siinäkin oli se kytkin tuntuma oli kyllä jotain ihan karmeata. Penkit on semmoset, niin kuin istut hetekan päälle. Niin. No onpa se siellä kovassa. Syöpynyt tuonne. Ei se oo. Mulla oli tuossa nuo, muuten nuo Audin nokka-akselit, ne jyrkemmät nokka-akselit, ne oli aika pahasti ruosteessa. Oli vähän säilytys pettänyt niissä, niin en tiedä sitten, tietääkö joku siellä katsojapäästä, pystyykö niitä hiomaan. Tai pystyyhän ne varmaan hiomaan, mutta minkähän hintaista hommaa se on, jos ne tavallaan hiotuttaa vaan sen pinnan ja sitten tota, kai niihin pitää vissiin fosfatoja vai miten ne tehdään ne, se kova pinta siihen. Onko kellään kokemusta siitä, mitä se maksaa? Minusta ne oli ihan siis pränikät nokka-akselit, mutta tota, ne oli ollut vähän huonolla säilytyksellä, niin osa niistä tota, noista pinnoista oli mennyt vähän huonoon kuntoon. Tai ei nyt huonoon kuntoon, mutta niissä näkyy, osassa näkyy sillä, että se oli niinkö, että se olisi syönyt sitä pintaa jopa pois siitä vähän sen. To Andrux, we cannot read your Cyrillic letters, so it's quite hard to understand what are you writing. Onko minkä hintasta ollut siis ylipäätään minkä, mitähän semmoinen kustantaa, jos niitä alkaa niitä nokkia hiotuttamaan. Meipä kyllä varmaan kannattaa hiotuttaa, ei siinä mitään. Kai nuo on, varmaan on kohtuuhintaiset nuo nokka-akselit olemassa, on sitten jyrkemmät. Että Lekavit kysyy, että onko ollut takavetoinen auto ja jos on, niin mikään. No sehän oli se Pemaari, mikä mulla oli, niin sehän oli takavetoinen auto. Eli 323 CI Pemaari vuosimallia 99 taisi olla. Muita takavetoisia ei itse asiassa taida olla enää olemassakaan. Nykypäivänähän ei autolla ole mitään muuta väliä, kunhan se on musta ja että se on neliveto, niin se riittää. Tietenkin pieniä poikkeuksia lukuun ottamatta, niin kupla, niin se nyt on ihan, jos on sininen ja moottori takana ja takavetoinen, niin se menee. Kuski, jaa se, niin että... Kai se hinta on silti pysynyt samana, vaikka sit on aikaa. Jaha, nyt tuli vaimoke kotiin. Dieselin rutkutus kuuluu. Äkkiä liveet kiinni vähäksi aikaa. Tulee muuten huuti.
Hommi! Joo, nyrkkiä tuli. Se on normaalia. Lähtää syömään, alkaa olla nälkä. Olisikohan nuo vielä pois tuosta? Aika hyvin lähtee nyt pois tuo karsta, kun se on ollut pikkusen aikaa vaikuttanut tuo öljy tuossa. Isäntä kysyy, että ootko homo? No, kai sitä vissiin vähän aina. Jokkainen on vähän se. Tai en tiedä jokkainen, mutta... On kovat on kommentoinnit tuolla. On. Onko missä autossa ollut turbo? No, siinä oli siinä... TT:ssä oli turbo, se ei mulla kauan aikaa tässä ollut, mutta... Sitten on ollut yksi tuommoinen... 2001 Passattikin on ollut semmoinen varmari Passatti 1.8 turbo. Ja... Siinä on ollut turbo. Volvossa on turbo. Miten tämä on kyllä mitään merkitys sillä turpolla nykypäivänä enää? Tästä oli jo aikaisemmin keskustelua tästä Ruotsin veropolitiikasta ja verrattuna joku katsoi sieltä tuo meidän Volvo. Niin siinä oli Suomessa noin 800 euroa verot ja täällä se on tyyliin 600 euroa suunnilleen. Vähän riippuu, täällä menee päästöjen mukaan tuo verotus noissa dieseleissä. Plus, että siinä on joku tämmöinen haittavero olemassa mukana minun mielestä. Ja taas sitten, että se vero on pienempi täällä pohjoisessa kuin mitä se on tuolla etelässä. Sen takia, kun täällä on ei ole noita julkisia kulkuvälinesysteemeitä niin hyvin järjestettykö mitä tuolla etelässä, niin kai se sen takia vissiin on. Eli täällä on matkat on pitempiä, niin minusta ne vähän antaa anteeksi sitä niin kuin autoverotuksen suhteen täällä pohjoisemmassa. Joo, asun Ruotsissa ja sen takia mulla on Ruotsin kilvissä nämä autotkin, että jos joku... Joku ei ole. Tätä asiaa on kyllä ihmetelty nyt kovasti. Mutta käytännössä ei nyt voi... Ei voi paljon voi sanoa, että asuu Suomessakin, kun tässä asuu tässä rajalla, niin se on käytännössä ihan sama kummalla puolella. Mutta vakuutukset on minun mielestä, se vähän riippuu, että autojen vakuutukset on, täällä pitää tosi tarkasti aina katsoa autojen vakuutukset, että mistä yhtiöstä otat ja ei voi vaihtaa kesken kaiken, koska otetaan aina vueksi se vakuutus ja se pitää sitten olla, sinä maksat sen vuoden vakuutuksen ja sitä ei voi tavallaan kilpailuttaa sitä vakuutusta sillä lailla, että siihen vaan vaihdat vakuutusyhtiötä kesken kaiken, vaan se on se vakuutuskausi on se yksi vuosi ja ellet sitten myy autoa. Eli sillä sinä saat sen vakuutuksen poikki, mutta
muuten ei. Ootko tehnyt vakuutuspetosta? Itse asiassa en ole koskaan tehnyt vakuutuspetosta. Me on yhden kerran vissiin hakenut korvauksia vakuutuksesta ja se oli ihan aiheesta. Ja toisen kerran olen saanut vakuutuksesta rahaa, joko itse en möhlinyt, vaan vastapuoli perrutti moottoripyörän tuohon perään rikki, niin silloin olen saanut rahaa vakuutuksesta, mutta muutenpa sitä on tullut maksettua tuonne vakuutusyhtiöön. Joo, se meni paljon järkevämmäksi se Suomen vakuutus nyt muutenkin, kun siellä muuttui se bonussysteemi niin sanotusti tämmöiseksi vapaammaksi malliksi, niin nuo vakuutukset putosi aika paljon. Kylläpä tämä alkaa olemaan jo ihan hyvä. Tuosta vähän vielä. Kyllä se vaan tosi on, että on tämä kalliimpi karhunkieli parempaa kuin mitä tuo halapa. Mä ajattelin, että tuo olisi ollut ihan tähän hommaan sopivaa, mutta kun se murustaa niin paljon, että joka paikka täynnä. Tässäkään ei kannata köyhän ostaa halapaa. Nissan Juke, voi. Kallein auto, no miettäpäin, että kallein auto on tällä hetkellä tuo S tuolla pihalla. Sen arvoahan mie en tiedä, mutta näin ajattelee. Se on varmaan se kallein auto, mitä mulla on ollut. Tai en tiedä, ehkä se saattaa olla se Pemari, mikä oli siihen aikaan, että se oli aika hintava siihen aikaan, mutta en tiedä. Me olen yleensä yrittänyt pysyä harrastevehkeet erikseen, mutta tämmöiset käyttöautot, niin jos niihin maksimissaan 10 000 euroa sijoittaa, niin se on aika paljon jo rahaa. Niin tuo Volvoon tyyliin, se on varmaan semmoisen täällä Ruotsin puolella semmoinen, olisiko 10 000 euroa auto suunnilleen olemassa. Joo, se Volvo on automaatti ja siinä on itse asiassa se, on se Polestarin tehasviritys. Se on oikeasti normaalisti 185 heppanen, kun se on sitä 2009 vuosimallia oleva, niin siihen on se on tehasviritteen, eli se lukee papereissa, siis katsastuspapereissakin lukee, tai tuossa rekisteriotteessa lukee, että se on, siinä on moottorimuutos tehty, ja siinä on nyt 205 heppaa. Ja automaatti on joo, mien käyttöautoksi huoli mitään muuta kuin automaattia. En tykkää tuosta vaihekepiä vispaamisesta niin paljon, että joko kerran olet automaattiauton laittanut ja ajanut paljon, niin se on vähän sillä, että se on todella mukava olla. Silloin on ajettu sillä Volvolla tällä hetkellä 180 000. Joo, ja me on itse sillä ajanut semmoisen 20 000 suunnilleen. Mulla tulee semmoinen noin 10 000 kilometriä vuodessa tuolla normikäyttöautolla ja tällä ajetaan sitten semmoinen varmaan 4-5 000 kilometriä.
Tämä TA Techniksin alusta, joku kysyi, että onko ollut tuota tyytyväinen, niin no eihän se mikään. Jos nyt saat, jos 200 eurolla saat ostettua jo tuota ympäri auton alusta, niin eihän se voi olla hyvä, eikä siltä voi odottaa paljon, mutta tuota, kyllä se siis, nyt missä sääjoissa mulla on tämä, ja se toimii ihan ok, kovahan se on, mutta se myös joustaa jonkun verran, mutta tuota, en mie nyt kyllä välttämättä. Tämä on taas sitä, että miehän ei sitä mitenkään muuten, tai miksikään muuten, miten sitten sanotaan, minkään muun syyn takia laittanut kuin ulkonäköseikkojen takia tuo alusta, että en mie sillä mitään ajettavuutta edes hakenut tähän vehkeeseen, että sen takia. Ja mie epäin, että mie joudun nyt, me laitan ne renkaat tähän, ne kesärenkaat, niin mun pitäisi puottaa tätä lisää tätä autoa, niin tämä menee vielä kovemmaksi. Noissa, muistaakseni olikohan näissä etutolpissa oli semmoiset, joo, näissä oli sillä, että se on niin kuin esijännitys ja sitten on se, niin kuin se jousi osuu, siis se menee vielä tuota, huonommaksi tuo ajettavuus tässä. Katsotusmieskin jo sanoo, kun se paini tää keulaa, että olis tämä aina ollut näin jäykkä, että on! Ja sillä on hyvä ajaa mutkaan, se vaan naureskeli, että jaha, ai niin. Paljonko maksaa bensa ja diisseli Ruotsissa? No, täällä on bensa ja diisseli on, bensa on silloin tällöin joskus halvempaa. Se on nyt ollut siinä 1,40. Mutta täällä pitää aina katsoa sitten, jos vertaa niin Suomen hintoihin, niin sitä pitää aina tuota kurssia katsella. Tällä hetkellä itse asiassa vissiin perjantaina eilen, kun se nyt oli, niin oli ollut kurssi 1,60 jotakin ja se on tosi, tosi hyvä tuota kurssi. Eli yhdellä eurolla saat 10,60 ruunuissa, niin ja se on ollut pidemmän aikaa jo nytten sitten kurssi sillä lailla, että sä oot saanut vähintään 10 ruunua yhdellä eurolla, niin se on hyvä. Niin se on ollut jotakin 14 ruunua suunnilleen litra ollut täällä, eli 1,40 suunnilleen. Ja dieselihän täällä on kalliimpaa. Se on 1,50, ellei enämpikin. Mutta kun tässä nyt on mahdollista käydä aina tankkaamassa tuolla Suomen puolella, niin siellähän sitä käydään sitten aina tankkaamassa tuolla dieseli. Elikkä semmosia hyviä puolia on täällä rajaseudulla kassuun. Kyllä me vähän epäin, että mä alkaa olemaan tässä tämä homma. Vähän vielä sieltä täältä ottaa näitä isti, niin se on hyvä. Jaha. Syliterit vielä saisi puhtaaksi, niin se olisi sitten siinä. Jaa, kyllä mitä jää nyt. Taivaan panna liveet kiinni ja minä lähden syömään. Ja tämä alkaa olemaan tässä. Pitää vielä nuo syliterit käydä läpi ja vähän sen tuota pintaa katsoa. Se on sitten siinä. Joku kysyy, että missä on töissä. No, en sitä halua sanoa, että missä minä olen töissä, mutta me tehen koodaushommia ammatikseni. Eli olen nörtti niin sanotusti. Mitä
kivaa vastapainoa sille normityölle. Jaha, kyllä se taisi olla siinä. Eipä siinä. Tämä oli tämmönen live-lähetys. Mukava oli, kun siinä oli porukkaa seuraamassa ja hyvä, kun laitatte kysymyksiä, niin ei ole aivan tavallaan yksin keskustelua tämä homma. Mutta ei siinä. Katsotaan taas jonkun tovin päästä sitten. En tiedä, tuleeko liveä vai mitä, mutta tämä oli tämmönen pikkupätkä. Morjes!